10, 5, mennä. Nyppytäys 150. Oikee eri. 6. Vasen eri pitkä. Eli vasen eri pitkä. 3. Oikee eri pitkä aukee. Jatkuu nyppytäys 150. Oikee täys miinus 250. Oikee helppo. 8. Oikee helppo. 5. Vasen helppo yli. 3. Oikee helppo. 8. Vasen M. Pitkä. Eli 8. Vasen M. Pitkä. 7. Oikee M. Pitkä kirraa vähän. Eli oikee M. Pitkä kirraa vähän. 4. Lyhyt vasen täys miinus. 6. Eli lyhyt vasen täys miinus. 6. Vasen nopee. Tosta. 41. Vasen eri. 7. Vasen eri. 6. Vasen täys miinus yli 4. Oikee eri. 5. Vasen nopee plus. On nopee plus. Pitkä. 7. Vasen M. Yli. 5. Oikee eri. 5. Vasen M. Eli vasen M. 7. Oikee nopee. 5. Vasen M. Pirun pitkä. 4. Muista oikee täys. 5. Oikee tiukka. Eli muista oikee täys. 5. Oikee tiukka. 7. Oikee nopee. 2. Vasen nopee pitkä aukee. 8. Hyppy 2. Oikee nopee plus. Pitkä. 8. Oikee M. Pitkä. 8. Vasen eri pirun pitkä yli. Eli vasen eri pirun pitkä yli. 3. Nyppy 1 vasen M. Eli 3 ja nyppy 1 vasen M. Tosta. 3. Oikee eri pitkä. Aukee. 5. Vasen nopee plus. 4. Oikee nopee. Eli 4. Oikee nopee. 3. Oikee helppo. Yli 2 vasen M. Yli. 6. Oikee eri. 6. Vasen nopee plus kirraa. 2. Oikee nopee. Eli oikee nopee. 2. Vasen täys 101. Oikee tiukka. 7. Vasen M. 2. Oikee nopee plus. Eli oikee nopee plus. 3. Vasen täys miinus yli kirraa. 5. Vasen M. Tosta. 2. Oikee eri pitkä. 1. Nyppy vasen nopee plus. Eli nyppy vasen nopee plus pitkä aukee. 2. Oikee täys miinus yli 7. Lyhyt oikee eri 5. Vasen nopee plus pitkä. 2. Oikee tosi hidas. Eli tosta oikee tosi hidas. 4. Vasen nopee. 3. Lyhyt vasen M yli 3. Oikee nopee. 1. Vasen eri pitkä. Aukee yli. 5. Nyppy 1. Oikee nopee plus. 3. Vasen helppo 4. Vasen täys miinus 150. Vasen nopee. 4. Nyppy täys 8.
vasen nopee plus yksi. Oikee eri yli pitkä ja aukee. Kaksi vasen M pitkä, eli kaksi vasen M pitkä. Viis. Nyppy vasen nopee plus. Eli nyppy vasen nopee plus yksi. Oikee nopee plus. 101. Oikee nopee. Eli oikee nopee. Tuolta 4. Vasen helppo. 2 oikee eri. 1 vasen M. 4. Nyppy oikee nopee plus. 6. Oikee täys 3. Vasen täys yli 7. Vasen eri kirraa vähän. 2 oikee täys 201. Oikee täys miinus 7. Vasen eri 2 oikee eri 1 vasen nopee. Eli oikee eri 1 vasen nopee. 6 nyppy 2 vasen M. 4 oikee tiukka. Eli 4 oikee tiukka. 6 nyppy täys 5 oikee nopee plus 8 vasen eri pitkä aukee 4 oikee nopee plus ahdas eli 4 oikee nopee plus ahdas 8 vasen nopee eli vasen nopee yli 2 vasen nopee plus kirraa 1 oikee täys kirraa eli vasen täys miinus 4 oikee M 4 ja nyppy täys 8 muista hyppy sido paljon 71 oikee laita yli vasen nopee plus 2 ja oikee tiukka 2 ja oikee tiukka 3 vasen M2 oikee hidas risteys 1 vasen helppo 6 vasen täys miinus 6 vasen eri pitkä aukee 7 oikee M eli 7 ja oikee M 8 nyppy vasen nopee plus pitkä 8 oikee M eli oikee M 121 nyppy täys 4 vasen helppo yli 6 oikee M eli 6 oikee M 5 nyppy oikee täys 150 pitkä nyppy oikee täys 7 eli pitkä nyppy oikee täys 7 oikee nopee plus pitkä 1 lyhyt vasen eri 2 oikee eri pitkä 7 eli 7 oikee M tosta 2 vasen helppo pitkä kirraa lopussa M 4 vasen helppo pirun pitkä kirraa lopussa M 6 oikee M pirun pitkä 7 oikee helppo 7 vasen eri yli eli vasen eri yli 7 lyhyt oikee eri 101 vasen helppo 5 vasen nopee plus eli vasen helppo 5 vasen nopee plus 8 vasen hidas risteys eli nopee plus 8 vasen hidas risteys 100 nyppy täys 3 oikee täys yli 3 2 nyppyä täys 6 ja nyppy oikee eri 100 nyppy täys 250
Nyppytäys 150. Pitkä nyppytäys 120. Nyppytäys 150. Oikein helppo 100. Oikein täys miinus 400 ihan ylös. Jos jaksaa mennä, niin nelonen, jos ei niin kolmonen. Päällä on pitkä nyppytäys. Ei jaksa mennä. 151. Nyt alkaa alamäkevä. Vaan se helppo 300. 300 päässä on vasen nopea plus. Eli vasen nopea plus, pirun pitkä aukeaa ja kirraa vähän. 7. Kolmosta vaan. Vasen eri 7. Oikein nopea plus. Eli oikein nopea plus 7. Nyppy vasen laita täys 8. Vasen nopea plus kirraa vähän. 8. Ui, kirraa paljon. Vasen eri 2. Lyhyt oikein helppo 8. Oikein nopea plus pitkä aukee. 5. Vasen nopea plus. Eli 5 ja vasen nopea plus 121. Oikea M pitkä 2. Lyhyt vasen eri 2. Oikein nopea risteys. Eli lyhyt vasen oikein nopea risteys tosta. Ota hallinta. Oikea täys 120. Vasen täys miinus 100. Vasen täys yli 200. Vasen eri 4, oikein nopea plus. Eli vasen eri 4, oikein nopea plus. 2, vasen täys. 6, vasen helppo yli. 3, oikea laita 1, vasen nopea plus. 2, oikein helppo. Pirun pitkä kirraa lopussa, 250, eli helppo pirun pitkä kirraa lopussa, voisi kuvitella, että voi antaa mennä, 250. Ja nyppy vasen helppo, 150. Voi mennä. Vasen täys miinus, 120. Vasen eri, 2. Oikea täys pitkä, eri. Eli oikein täys pitkä 4, vasen nopea plus, pirun pitkä, nopea plus. 1, oikein nopea plus, pitkä. Eli oikein nopea plus, pitkä. 2, vasen nopee. Eli 2, vasen nopee. 3, oikein M, pirun pitkä aukee 4. Vasen hidas takapiikki. Tarkasti sitten täytyy ottaa se takapiikki. Sitten tarpeeksi kauan ykköstä. Ja nyppytäys 120 oli tää. Nyppytäys 6. Vasen nopea plus, pitkä, aika leveällä tiellä. Kato, jos menee kolmosen. Menee varmaan. Vähän käy. Ja hyvin menee. Nyppytäys 200. Nyppytäys 150. Nyppy vasen täys 300. Ja oikea täys pitkä 200. Sitten on se näkyy oikea hidas risteys. Eli oikea täys pitkä 200. Näkyy oikea hidas risteys. Katsot vaan, että on puhtaalla sitten. Hidas risteys.
3. Vasen täys miinus 100. Vasen helppo. Pitkä yli. 7. Pitkä nyppy vasen laita. Eli pitkä nyppy vasen laita, oikee täys miinus sika pitkä, kirraa vähän lopussa yli 4. Vasen M, eli kirraa vähän lopussa yli 4. Vasen M. 3. Vasen M. 3, oikee eri 100. Vasen nopee plus. Eli vasen nopee plus, pitkä 7. Nyppy oikee helppo 4. Nyt pitkä nyppy oikee laita täys 8. Lyhyt vasen eri 7. Niin lyhyt vasen eri 7. Oikee eri 4. Oikee helppo yli 5. Lyhyt vasen M yli. Eli 5 lyhyt vasen M yli. Ui ui. 200. Vasen eri 6, oikee nopee plus. Eli vasen eri 6, oikee nopee plus. 100. Vasen nopee plus. 4. Oikee M yli heittää. Eli M yli heittää 7. Vasen helppo. 4. Oikee nopee plus, pirun pitkä yli, keventää ja aukee. Eli nopee plus, pirun pitkä yli, keventää ja aukee. 1. Vasen helppo. 7. Oikee nopee plus. Tosta. 3. Vasen nopee plus. 4. Nyppy vasen M, sika pitkä alussa yli. Eli nyppy vasen M, sika pitkä alussa yli. 4. Ja kato, nyppy oikee M, pirun pitkä lopussa ahdas. Lopussa ahdas. Oikee eri yli, onko tää jo 7. Vasen nopee plus. Eli vasen nopee plus 2. Oikee nopee, pirun pitkä. Nopee, pirun pitkä. Aukee lopussa yli. 3. Oikee eri yli 4. Vasen eri yli 3. Nyppy oikee helppo. 8. Vasen eri pitkä. 1. Oikee M. Eli oikee M. 5. Nyppy vasen helppo. 3. Oikee helppo. 6. Oikee helppo yli 4. Vasen nopee plus pitkä. Eli helppo yli 4. Vasen nopee plus pitkä. 3. Oikee M. Eli oikee M3. Lyhyt vasen M6. Ja nyppy oikee nopee plus. Tosta. 3. Vasen nopee. Eli vasen nopee. 6. Nyppy vasen täys 8. Oikee täys yli 8. Nyppy 7, vasen nopee plus, eli nyppy 7, vasen nopee plus, 8, vasen nopee plus, kirraa 1 oikee nopee, kirraa 1 oikee nopee, 3, pitkä nyppy, vasen täys miinus, kirraa eri, eli vasen täys miinus, kirraa eri, 5, nyppy vasen laita täys 150, nyppy 1 oikee nopee plus pitkä. Eli nyppy 1 oikee nopee plus pitkä. 4. Pitkä tai nyppy vasen helppo 151. Oikee nopee plus jostakin tosta 120. Nyppy täys 150. Oikee eri pitkä. 8. Eri pitkä, sinne vaan pitäis mennä, nyppy täys, pitkä nyppy täys, 5, vasen nopee plus, tuolta, tosta, pitkä, 5, nyppy täys,
korkean. Pitäis 8. Oikein eri pitkä kirraa, nopea plus. Sata. Nyppy 3, vasen nopea plus. 2. Nopea plus. Oikein M. 150. Vasen helppo. 3. Vasen täys yli 150. Nyppy täys 250. Eli 250 ja oikea M yli. Tosta oikea M yli. 7. Vasen eri yli 150. Oikea eri yli 100. Oikein nopea plus pitkä, 4, vasen nopea pitkä kaiteet lopussa. Eli vasen nopea pitkä kaiteet lopussa. 150, ei paljon puristele kaiteet. Nyppy vasen täys 3, nyppy täys 7. Oikea täys yli 201, älä aja pihalle sitten pölyssä. Tulla maaliin kohta. Oikein helppo 3, vasen M. Tosta. Oikein helppo 3, vasen M. Maali 5, vasen helppo. Sitten.